Mitäköhän ne tykkää tosta? Kun ei toi nyt oo ihan mitään leipäjuustoa. Täytyy varmaan varoa ton oregaanon kanssa. Eihän oo tottunut tommosiin mausteisiin. Onko nähnyt Kirsiä? En. Se on varmaan jossain ulkona. Etkö sä kertonut sille? Sun on pakko puhua sen kanssa. Sä et voi enää odottaa. Mä oon päättänyt. Me jäädään tänne. Kom. En utmaning. Vadå för utmaning? Du får se. Bara du inte hittar på något knäpp nu. Kirsi! Nyt arvaisi koko porukka tulee. Hei, hei! No niin, tervetuloa. Täällä tarjoillaan herkkuja. Allora, amici. Rallinälät. Andiamo a mangiare. Ruotsissa saa pizzaa nykyään kaikkialta ja toivottavasti se maistuu teillekin. Voitte ottaa mukaan kotiinkin. Se on hyvä kylmänäkin. Saunan jälkeen oluen kanssa. Saa syödä käsillä. No maista. Se on vähän niinku piirakkaa. No hyvä. Noin, nyt voitetaan. No, nälkäänsä se syöppä vaikka pieniä kiviä. Tästä voi ottaa lisää sitten. Hyvä. No. Kom igen då. Du fattar ju fan ingenting! Du ville ju det här! Du vågar inte, din lilla fegis! Du ville ju knulla! Ni ska faktiskt flytta hit. Din mamma sa det. Sieltä se Kirsi tulee. Missä se Jappe on? Mikä tuo on? Minä haastattelen nyt Ester Rottelainen. Te avaatte kesäravintola. Teillä on yksi mahtava idea. Te alatte myydä pizzamalla Suomessa. Miksi? Siksi, että sait potkut, teillä on hieno siivuistyö vai mitä? Onko totta, että teillä on salaisuuksia? Onko teillä aikaa ravintolaan? Teillähän on Kiirinus ja Markku, kuuluisia rallimestari. Miksi valettelette? Koska te ajatelle kertoa tyttärelle? Kyllä hän unohti kertoa tyttärelle tärkeän asian. Hän unohti kertoa, että meinaa jäädä Suomeen ilman, että puhuu tyttären kanssa. Musta sä olet maailman kaikkein huonoin mamma. Hissan. Här är Radio Göteborg. Killen borde byta namn till. Och nu är jag här. Och mitt. Ett innan. Jag var
Hon skulle nog önska att jag vore död. Mamma, miksi mä oon täällä? Mä tiedän, miksi sä oot niin surullinen. Eihän minun pitänyt syntyä. Sä voit jäädä tänne ja etten antaa tehdä hätäillä. Sun elämä tulee paljon helpommin ilman mua. Sä tulet iloiseksi ja onnelliseksi. Mamma, älä itke. Älä hätäile. Isä hoitaa mua. Se on luvannut.